Ja me olemme sitä mieltä. Pyöriksit? Pyöri. Kamerat? Joo. Pyöri. Ai nyt tää pyörii. Eiku itse asiassa, pyöri. Siellä on vaan... Tää pyörii siis. Tää pyörii, joo. Niin kuin näsineuvo. Tässä vaan jotenkin, tää on tietysti, tää setup on jotenkin... Epätodellinen. Joo. Ja sitten niinku jotenkin vähän silleen kaihoisesti odottaa koko ajan, että ehkä tämä tästä vie jotenkin muuttuu paremmin. Kohta ne kaivaa käsikirjoitukseen. Yllätyy. Vieras päättää. Mutta me vissi, tässä ei tule mitään semmoista, että joo, tehtiin tämä soundcheckki vaan tässä pöydän ääressä. Mennään tuon studioon ihan kohta. Tämä ei ole se piilokamera hetki. Joo, joo. Tämä paljastuu. Mutta siinä tuli oikeastaan ihan hyvä intro. Tervetuloa Setä mieltä podcastiin. Täällä on Ville, Tomi, Antti ja... Köpi Kallio. Hei vaan, kiitos kun pyysitte tänne autokorjaamoiden ja lounaspuffet-pöytien luvattuun maailmaan. Siis mun mielestä siis on kaupunkiarkkitehtuurihan voi niinku määrittää monilla eri tavoilla ja kaikennäköisillä kaavoilla ja niin poispäin. Mutta mun mielestä että jokainen ihminen ymmärtää, että minkälaisella alueella ollaan, jos sanoo, että sit kun sä ajat paikkaan, missä alkaa näkyä niinku kylttejä, autokorjaamoista ja LVI-asennusmestoista, ja sitten on vielä kyltti perässä, että lounasbuffet-pöytä niin 8-17 joka päivä, niin kaikki tietää, minkälaisella alueella ollaan. Niin, joo, nyt me ollaan jossain sellaisella niin, alueella. Ja stadilaisille, kun sanot, ollaan tattarisuolla, niin, niin tulee tietty... Kylmä hiki heti. Joo, joo, silleen, mitä teiltä on viimeksi varastettu? No, mutta mulla on se on niin kuin hyvä, että tuosta näkee vähän tuosta ikkunasta ulos, koska mä haluan vahtia mun autoa koko aika, kun me ollaan tässä, että mitä sillekään. Mutta kiitos kutsusta, kiva olla täällä. Joo, ja sitten on mun mielestä vilpittömästi kiva olla täällä. Tuo ilme on silleen. Mä en ole ikinä nähnyt ihmistä noin katuvaisena 10 minuuttia putkeen. Se oli vasta 7 minuuttia. Mitä sä odotit? Mitä sä odotit, kun sä vastasit myöntävästi Tomin kutsuun? No siis nyt näin jälkikäteen kun ajattelee, niin siis eihän mulla olisi ollut lupa odottaa mitään muuta kuin tätä, mutta en mä tiedä, ehkä 10 kilsaa lähempänä keskustaa, sitä mä odotin tai jotain muuta, mutta ei. Mulla on niinku hyvä buuki, tää on tosi outo sunnuntai, koska mä niinku lähdin tänään aamulla siis 7-8 aikaan lähdin Oulusta Helsinkiin. Lensin tänne, niin sit mä nukuin tuossa päivällä niinku 4 tuntia päiväunia, koska nuori mies kun nukkuu, niin se on kun rahaa laitaisi pankkiin, mutta sitten niinku sen jälkeen, kun sä oot tuossa herännyt ja syönyt ja kaikkea muuta, niin tuntuu, että on alkanut ihan uusi päivä. Ja se päivä pitää sisällä, että mä oon yhtäkkiä teidän kanssa. Sillä mun piti oikein katsoa mun kalenteri, että onko mä vittu sopinut tällaista jutun. Ja sit mä oon täällä jossain teollisuusalueella teidän kanssa juttelemassa. Sä oot kuitenkin mahtavaa. Vielä Porista kotosin. Älkää käsittänkö väärin. Mä rakastan jo kaikkea tämän tyyppistä rappioromantiikkaa. Koska mä en tiedä teistä, mutta mä oon esimerkiksi sellainen ihme, että silloin kun mä aikoinaan muutin Helsinkiin, Ja muutin tietysti Helsingissä Trendikäsen Kallioon silloin heti ensimmäisenä. Mille kadulle? Mä olin Hämeentiellä. Hämeentien varressa. Ja suoraan sitä helsinkiläiset tietää tällaista niinku kompleksia vastapäätä, missä on siis se trendikäitä baareja ja tanssimestoja ja näin poispäin. Koska mä muutin 96, oli hirveä asuntopula, mä tulin lukioon tänne. Joo. Ja faija, mä en tiedä mistä syystä, mutta se päätin. Oliko se, mistä sä muutit, oli asuntopula? Ei vaan. Ville, sä nyt kun oot 36, niin mun mielestä sun pitäisi muuttaa pois kotoa. Koska tää kämppä lähtee aurata. Niin, koska täällä on niin iso asuntopula äitillä ja mulla täällä. Mutta muuten Stadi, faija päätti, että hän ostaa sijoitusasunnon, osti Vaasan kadulta. Ja 96 Vaasan katu ei todellakaan ollut mikään, tiedätkö, Green Hippo, niin kuin näin, vaan se oli silleen, niinku yksi stadin niinku erikoisempia katuja. Sitten muutettiin, samana päivänä kun muutettiin, niin Aleksis Kiven kadulla valtava prostituutio-ongelma. Sitten soitettiin kolikkopuhelimella äidille kotiin, joka oli aivan siis silleen paniikissa. Mistä sinä olet ostanut pojalle asunnon?
Mutta Faija teki hyvät rahat sillä kyllä sitten niinku sen jälkeen. Niin mä olisin sanonut, että tämä on tosi monimutkainen tapa kertoa se silleen, että ei Faijalla fyrkkaa tällä hetkellä. Tänä päivänä. Tänä päivänä kyllä. Mutta se muutti markat euroiksi siinä kaupassa, mikä on ihan hyvä suoritus. Niin ja siis ton perusteella voisi kuvitella, että isä on niitä ihmisiä, jotka sanoo silleen, että en tykkää, että puhutaan prostituutiosta, he ovat seksityöläisiä, koska periaatteessa hän on tehnyt rahaa myös sillä alueella, mutta eri bisneksellä, mutta samalla alueella kuitenkin. Mutta se on ollut fiksu oikeasti. Siis, yrittäjiä. Niin, mutta mä muistan, kun mä muutin siis tänne, niin ihan ensimmäinen juttu oli se, että mä jouduin tosi vastakarvaan ihmisten kanssa, jotka sitten oli asunut jo Helsingissä ja sitten mua vietiin just näihin tanssikuppiloihin ja ynnä muihin. Ja kun olen Porista kuitenkin kotoisin, niin mä vasta sitten siinä kohtaa, kun mä sain ensimmäiset ihmiset mukaan sillä, että hei, tämä on oikea kysymys, mutta onko tämä mitään karaokebaaria tai jotain sellaista? Ja sitten joku sanoi, että on, ja että kyllä me niissä käydään silleen vähän ironisesti. Ja mä sanoin, että mutta ei ironisesti, vaan silleen, että käydäänkö ihan oikeasti. Ja mä en itse laula kauheasti karaokea tai muuta, mutta mä huomaan, että joku semmoinen pieni porilaisuus musta on, että paikassa, missä on jukeboksi tai karaoke tai haisee vähän paska, niin se on hyvä. Siellä pystyy olemaan silleen oma itsensä. No, mutta onko se sitten yllätys, että mä oon tavannut vaimoni karaoke-ravintola Jonesissa? Ei, koska sä oot ihan täysin asiakasprofiilia. Haisee vähän paskalle. 3 vaihtoehtoa, missä olen tavannut vaimoni. 2 niistä olisi karaoke. Ja yksi olisi vankila myös, mutta ei. Mutta se on hänen oma vikansa, koska hän tuli hakemaan minua baaritiskille. Nimenomaan. Mulla ei ole aika mustakaan. Hänen syynsä. Tai jotenkin tämän koko keskustelun myötä, sä et kovin moneen paikkaan istu hyvin. Nyt niin kuin tänne toimistolle sä istut hyvin. Kyllä. Ja koko tähän tarinaan. Tämä oli hienoa. Joo. Tähän nivoutui hyvin, me käsikirjoitettiin tämä. Joo, ja tämä oli kaikkea vaan sanoakseni, että tykkään olla täällä teidän kanssa teollisuusalueen keskellä. Ihan mahtavaa. Meillä on podcastissa ollut harvoin vieraita monestakin syystä, mutta... Mä ymmärrän. Mutta aina kun meillä on ollut vieraita, niin vieras on päättänyt teeman, niin Köpi, mistä me puhutaan tänään? No me voitaisiin puhua varmaan tietysti komiikasta ja kaikesta muusta niin teidän kanssa, että se on tosi boring, niin mä voisin ainakin tälleen tuoreeltaan, niin mä siis lensin tänään tosiaan aamulla, haluan kertoa, koska rahaa on, niin haluan vaan painottaa, että toisen kerran, että lensin Oulusta Helsinkiin, niin siis lentomatkustamisesta. Nythän Finnair tosi ihan hetki sitten ilmoitti, että he lähtee myös tähän, mitä halpalentoyhtiöt on nyt tehnyt, että se saatanan käsimatkatavara, mikä on, niin nyt se punnitaan ja mitataan ja kaikkea muuta. Ja se johtuu siitä, että ihmiset on nyt hoksannut, että kun näihin lentoyhtiöiden hommiin on tullut niin paljon niitä lisämaksuja, kaikki maksaa erikseen. Niin sitten on alkanut olla sitä silleen, että hei, että ainoa mikä ei maksa on tämän käsimatkatavaran mukaan ottaminen. Ja sitten ihmisten käsitys käsimatkatavarasta nykyään tämän pöydän kokoinen. Se on silleen, että sinne tulee jengiä silleen rinkoissa ja ynnä muuta. Niin nyt kohtasin siis ensimmäisen kerran, kun mä lähden keikkareissulle perjantaina Oulun suuntaan, niin Helsinki-Vantaalla, niin siellä ennen sitä boardingia, niin he kuulutti siellä, niin antoi semmoisen passiivis-aggressiivisen ukaasin, että jos se painaa liikaa tai jos se on liian iso, niin siitä joutuu maksaa lisää. Sitten sieltä lähti semmoinen mimmi kiertää semmoisen punnitsemisen tai puntarin jonkun kanssa ja sitten tsekkasi kaikkia laukkuja ja sitten niitä merkittiin, että mikä oli sallittu laukku ja mikä ei. Jääkö monta tyyppiäkin? Jäi siitä oikeasti ja mä olin silleen fuck. Sulla oli se joku muovikassi. He katsoivat mun bioskan pussia. Tämä menee just tavallaan meidän profiili ei kyllä sovi se, että tämä menee tuon koneeseen. Tämä ei mene ruumaan, tämä menee roskeen. niin, biojätteeseen. Mutta toi on pelottavaa, koska mä oon just semmoinen tyyppi. Mulla ei mitään isoa matkatavaraa, mutta se on ihan sairaan raskasta. Ja sit mä yritän aina feikkaa, että ei paina mukaan mitään. Mä heittelen sitä siellä ja muuta. Nyt joutuu maksaa. Ja siis tämä on mun mielestä perseestä just sen takia, että koska tässä nyt itsekin koittaa kaikkien tavoite on kovaa vauhtia keskiluokkaistua ja saada pidettyä kiinni niistä eduista, mitä elämässään on saanut, niin mä oon aina tottunut siihen, että perkele, että esimerkiksi jos sä laitat
ruumaan sinne lentokoneeseen sen yhden laukun, ja sä saat ihan salettiin ilmaiseksi sen käsimatkatavaran. Mm. Niin esimerkiksi niin Norwegianilla ei ollut tällaista systeemiä, kun tuossa kävi Barcelonassa, niin siellä on niin sillä, että ei, kun jos laitat ton, niin sä maksat tästäkin ja tostakin. Ja sitten mä sanoin, niin että koska tämä meni niin tähän näin, että me voidaan niin muutenkin jo ihmiskuntana tosi huonosti, niin miksi tämä pitää olla vielä näin vaikeaa, että se pienikin ilo, niin se on viety lentomatkailusta pois. Kaikesti joutuu maksaa. Mutta mun mielestä se on ihmisten ei ole niin kuin Finnairin vika, vaan se on ihmisten vika. Ja sitten se on se, tavallaan se punninta siinä, että niin kuin, siis mä oonkin ärsyttänyt ne tyypit, että tulee, niin kuin, siis se ei tule yhden laukun, vaan ne tulee, saattaa tulla tietysti kolmen laukun kanssa, se on vielä tax-free kassi neljäntenä. Että ihmisethän tämän on mogannut. Ja sitten niin kuin Finnairin haasteenahan on se, että pystyykö ne painaa hinnat sille tasolle, millä muut yhtiöt. Että kun mä lensin viimeksi Lontooseen, niin lento maksoi 49€ ja matkatavarat maksoi 58€ päälle. Ja niin kuin, mä hyväksyn sen. Siis että mä otan sen vastaan, koska et mä pystyn itse katsomaan, mitä mä tarviin. Mm. Et selvä, mulle ei mene ruumaan matkatavaraa. Mulla tulee iso reppu, mikä menee matkustamaan, se maksaa sen 38€. Ja sit mä lasken sen niinku reissuhinnan sillä. Mut jos Finnair edelleenkin pelaa silleen, että okei, lento Lontooseen 2,50 plus matkatavarat, niin kuin tavallaan, että sen hinnan pitäisi pelata myös sen niin kuin mukaan, että miten homma toimii. Ja se hintahan tietysti houkuttelevampi silloin, kun sä näet, että ne pystyy pitämään ne lentolippujen hinnat alhaalla. Se on houkuttelevampi. Ja näin me haksahdetaan siihen. Ja mä oon ihan samaa mieltä, siis älkää ymmärtäkö väärin, mun mielestä ihmiset sen on siis pilanneet, koska he ovat, niin kuin, me ollaan alettu ahnehtia, ja mä vihaan ihmisiä lentomatkustamisessa niin kuin älyttömästi, noin yleisestikin, eikä se ole mikään sellainen niin kuin salaisuus. Mutta kyllä mä niin kuin muutamaa ihmistä just katoin, jotka sai sen, he ei saanut semmoista keltaista lätkää, vaan se punaisen lätkä, että tämä menee sinne niin kuin ruuman puolelle, että he oli sitten mokannut. Niin mun teki mielisiin portilla just katsoa sillä silmiä, että sun vitun takia me ollaan tässä näin, että just sun laista niin kuin ihmisten takia. Hyvä puoli tuossa on se, että mua ärsyttää kaikista eniten siinä, niin kuin, että kun jengi tuo liikaa kamaa, on se, että sä tuut itse omalle paikalle ja sitten sä katot, että tässä ei ole tilaa enää mun kamoille, että seuraava on tuo 20 metrin päässä, sitten sä lähdet puikkelehtiin sinne. Se on niin kuin todella niin kuin ärsyttävää. Joo, todella ärsyttävää. Niin, ja sitten kun ne menee, jos et sä satu pääsee sinne koneeseen niin kuin ensimmäisten joukossa, niin sä oot niin kuin menettänyt kaikki mahdollisuudet, koska sä joudut etsiä sieltä niin kuin 40 metriä päästä, tuolla on pieni slotti, johon mä saan sen laukun. Sitten mä sanon vielä tuosta Finnairista sen, että mä luulen, että mulla on sellainen fiilis, että Finnair on tavallaan niin kuin siis myös monessa muussa asiassa itse mokannut, että ne on tavallaan niin kuin, ne on lähtenyt alun perin liian korkealta palvelutasolta. Tiedätkö, me tarjotaan koneessa tätä ja tätä ja tätä. Ja sitten kun se pikkuhiljaa huomataan jossakin niin kuin pääkonttorissa, että vittu, tämä ei ole kannattavaa, sitten mennään suoraan niin kuin sille, tässä on mustikkakeitto. Eikö siinä vähän vaikuttaa, että sun päästrategia kaatui tuossa sodassa, että meidän idea on, me lennetään suoraan Aasiasta. Ei, mutta oli ennenkin, siis tämä mustikkakeittohomma oli ennen, mutta siis silleen, että tavallaan, että jos sä oot täällä semmoisessa niin kuin hyvien lentoyhtiöiden kastissa, niin. Ja sitten sä tajut, että okei, tällä rakenteella tämä ei toimi, niin sitten sä vedät saman tien itsensä alas. Nythän toi matkalaukku-episodi vie sen niin kuin lähemmäs, niin kuin, ja mihin katoo se, niin kuin, tässä, tavallaan se Finnairin premium katoo kokonaan siitä. Sehän oikea bisnesmalli olisi ollut siis se, että aloittaa niin kuin paskana lentoyhtiönä, jolla on niin kuin huonot palvelut, joka parantaa niitä vuosien myötä silleen, että ihmiset sanoo, että hei, että tämä onkin niin kuin hyvää fiksua, koska sitten esimerkiksi, tai tehdä silleen niin kuin Ryanair on tehnyt, että kun ei ole mitään parannettavaa, eikä enää huononettavakaan, niin sitten niin kuin parannustetaan siihen, että vittuillaan Twitterissä omille asiakkaille, ja sitten jengistä se on vaan jo niin hauskaa. Että mä haluan itse asiassa lentää täällä hauskaa. Haluan siihen lentoyhtiöön, joka ei välitä. Just näin. Mut Ryanairille lentäminen on taas, toisaalta musta se on, niin kuin, just tosta syystä, niin se on siistiä. Tavallaan sulla ei ole mitään odotuksia. Sulla ainoa odotus on se, että tämä kone nousee ja toivottavasti laskeutuu turvallisesti. Joo, ja kaikki on plussaa. Kaikki on plussaa, niin. Sehän on totta. Se on ihan totta, kyllä. 5 vuoden päästä, kun Köpi on seuraava kerran vieraan, niin me puhutaan, mikä niin kuin bisnesluokassa ärsyttää. Wow. Mikä yksityisjetteilyssä ärsyttää? Bisnesluokassa ärsyttää se, että jengi etuilee mua siinä jonossa, kun ne ajattelee, että mä en kuulu sinne. Oot sä lentänyt bisnesluokassa? Mä oon pari kertaa, koska mä oon ottanut, niitä on semmosia niin kuin huutokauppa. Että sä voit mennä tiskille, että mä tarjoan tämän verran. Oikein. Niitä oli yhdessä vaiheessa. Nyt on pistänyt minimi, mutta mä heitin sinne joskus 100, niin mä sain bisnesluokan. Niin sit mä oon jossain jonossa, niin sitä äijät paino mun ohita vaan sille. Mä et, ei kun mä,
Mä oon tässä porukassa kyllä. Tämä on surullista. Siis monellakin tapaa. mutta jotenkin niin kuin I feel you. Eikö sä ole lentänyt business? En ikinä. Ja mulla on siis... Mulla on esimerkiksi ihan iso rajoite on se, että mut tunnetaan semmoisena hyvin niin kuin punaisten lappujen ja tarkkojen markkojen miehenä. Että mä en ylipäätään pysty siihen, että vaikka mä ajattelin sillä, että no nyt kerrankin mä jotenkin hemmottelen itseäni ja mä otan vaikka vuoden päähän lennot niin kuin New Yorkiin tai johonkin. Ja nyt mä lennän sitten edes takaisin niin kuin ykkösluokassa bisneksessä ja näin. Ja koen sen kerrankin ja sitten mä... Olen pari kertaa tehnyt sen sillä, että mä menen siihen, sitten mä lyönen siihen ostoskoriin ja sitten mä laitan, ei pysty ja sitten pois. Kun sitten näet sen summa ja on silleen, että et on se hyvä palvelu, se on hyvää matkustamista, mutta on se niin saakeli iso raha. Mulla kerran siis osui omaan nilkkaan. Excel oli tapana, että kun matkustetaan, niin otetaan niin uskonnollisen ryhmän niin ruokaa, koska se on yleensä tarkemmin valmistettua. Sitten, joo, se niin kuin, et, totta. Niin, se ei ole ihan mitä tässä tusina tavalla. Ei valheita tuossa. Ei. No, sit tuli upgrade-mahdollisuus pari huntia. Mä upgradesin. Joo. Ja, mut ruoka ei upgradeantunut. Niin kuin sä oot valinnut. Koska se oli sille. Aivan. Ja sä lensit bisneksen. Jengi vetää jotakin. Eiköhän se pyhä makrilli siinä. Niin kuin, ja mä olin niin kiitollinen tästä ideasta, että onneksi otettiin tätä pyhää ruokaa, että nyt saadaan paljon parempaa. Siellä meni hamppareit vaan ohite sille. Sitten takaisin lento sama, niin mä soitin lentoyhteen, että joo, että nyt on ihan tavallista ruokaa. Minä olen kääntynyt. Mulla kävi tuossa jenkkireissu aikana sellainen juttu, että mä itse asiassa käännyin toiseen uskontoon. Joo, mä oon nykyään ateisti, vaikka mä mun hampurilaisen pitäisi. Toisessa päässä silleen, että ootas mä katson nää sun tiedot, okei sä oot upgradeannut $100 tän lennon. Soitat tänne ja vaadit jotain. Mut se kertoo myös lentoyhtiöstä bisnestä. Onko tää mitään mut ruokaa? Ei oo. Mut kela, kun siitä tulisi lentoyhtiöt silleen, että joo, mut meidän täytyy varmistaa tää, niin tuossa lähtöselvitysaulassa, niin tuossa on tuo rabbi haastattelemassa. Joo, mutta se oli kyllä semmoinen olo, mä muistan, mä monesti mainitsin, tosi kiva. Niin mutta on sekin, jos yrittäisi joskus, siis kun kristiuskohan on kuitenkin semmoinen semi-tylsä uskonto, kaikkinensa, Ville tietää varsinkin, niin se, mua on aika naurattaa silti, että sä voisit alkaa vaatia sellaisia asioita, just että sä soitat siinä, sanot, että minun kristinuskon harjoittaminen velvoittaa sen, että pitäisi olla premium hampurilaista ja mielelleen 033 Heineken myös siinä. Joo, ei ole kosher tai halal, vaan premium. Niin, nimenomaan. Niin, että olisi kukaan vaan koittanut sitä silleen, että on jotenkin niin hardcore niin kristinusko, että mulla on tämän tyyppinen ruokavalio. Koska esimerkiksi jos mä olisin siellä niin vastaanottotiskillä, niin mä tiedän lopulta niin vähän niistä uskonnoista, että mä olisin sillä, että niin, ehkä se on jossain päin maailmaa. Joo. Halpa on niin kuin synti. Joo. Ja sitten on käynyt jossakin kriisiviestintäkoulutuksessa ne tyypit, ja ne on silleen, että nyt soi punaiset kellot, tämä on parempi toteuttaa, kuin se, että tässä tulee joku hirveä ja rasistinen uskonnollinen myöhäkkä. Miten te ette tiennyt, että nimenomaan siis Turun seudun kristiuskovilla, niin heillä on niin tällainen erittäin tarkka premium ruokavalio. Et me premiumit, niin mehän toimimme. Sitten Finnair pahoittelee Twitterissä. Olemme keskustelleet työntekijöiden kanssa. Ai vitsi. Toi olisi kova kyllä. Mä rupesin heti punalappumiehenä kiinnostaa tää sun niinku tarkan markan mies. Miten se näkyy sun elämässä? Se näkyy... Pienekä autossa. No, katoin, että ei siinä ainakaan. Ei siinä, mutta siinäkin on sellainen pointti, että nyt liukastellaan hetki Kato, tässä on se pointti. Niin, tarkan markan mies, punalappu mies. Mulla on tässä pointti Mä sanon teille yhden asian, mikä pätee tuohon autoon ja pätee kaikkeen. Ei pojat ne tulot, vaan ne säästöt. Mä olen aina ollut kova säästämään. Oikeasti? Joo, ja se mikä niinku miten mulla niinku näkyy kaikki tällaiset on se, että mulla on vaikka hyvä auto, koska mä autoilen ihan helvetistä. Ja mä en halua silloin sijoittaa niinku huonon autoon, koska sit jos mä joudun korjaa sitä koko aika tai jotain muuta vastaavaa, niin sit siihen mulla menee sitä fyrkkaa. Mutta mä oon sellainen ihminen, että jos mä ostan vaikka
ostan vaikka uuden kevättakin tai jonkun vastaavan. Niin mä mietin sitä takiostamista niinku 2 kuukautta. Ja sit mä oon tosi helpottunut, kun mä käyn siellä kaupassa 10 kertaa, ja sit siellä 10 kerralla, niin siellä ei ole enää mun kokoa. Ja mä oon sillä lailla, että jes, koska nyt mun ei tarvitse tehdä sitä päätöstä. Kuinka paljon tää on liioteltu tarina? Ei edes kauheasti. Joo. Mä tunnistan ton niinku, jotakin vaatteiden ostaa. Mm. Ihan sikavaikeet. Et mä oon kyllä jo ihminen, jolla on hyvä auto, ja on omistusasunto, ja niinku näin poispäin. Mut ne on niinku niitä mun semmosia elämän... Ne on niin kuin isoimpia hankintoja ja ihan selvimpiä niin kuin hankintoja. Ihan täysin oikeutettu veitsi kylkeeni. Mut se, että mun taas sit, niin kuin se meininki näkyy just siinä, että mulla on niin kuin frendejä, jotka on sanonut 1 000 000 kertaa, että no vittu osta tollanen tai tee näin tai lähdetään sinne reissuun tai jotain muuta. Ja mulla on aina jotenkin se, että mä en tiedä, onko se johtuu siitä, millaisessa perheessä mä oon kasvanut. Meillä on myös sellainen klassinen niin kuin ysäriperhe, mulla on 2 niin kuin siskoa, isosiskoa ja kaikkea on niin kuin ollut, mutta mitään ei silleen ekstra paljon, vaan just se, että ja aina sanottu se, että pitää olla niin kuin sukavarassa. Ja sit mä oon vähän semmoinen, että mä oon sellainen puskurimies. mä en tiedä paljon sitä puskuria pitäisi olla, mutta mä oon varmaan just semmoinen, että sit kun mä kuolen, niin kaikki semmoiset mulkerot sukulaiset, mutta, niin vie sen. Se on myös jännä, kun se puskuri kertyy, koska itse on samanlainen, että pitää olla puskuri, tuossa tulee huonoja aikoja. Niin sit kun sä totut siihen tiettyyn puskuriin, niin sä et enää halua mennä se alle. Koska heti kun mennään se alle, niin mun ei ole tarpeeksi puskuri. Joo, joo. Niin puskuri kasvaa melkein koko ajan, jos mahdollista. Mut sit vähänkin tinkiminen tuntuu vähän. Meillä oli niinku perheessä sama meininki, mut mitään ei ole jäänyt niinku mulle. Ei niinku mitään. Mä en tiedä, mikä tää puskuri on, mistä puhutte edes. Niin, mutta mä ymmärrän, että mä haluan tässä, niinku, että ihmiset tulee joku käsitys, että on niinku helvetisti jotenkin rahaa. Ei ole kyse siitä, vaan se, että mä oon... selkeästi semmoinen, että mä haluaisin paljon asioita, mutta mä en valmis oikein maksaa mistään. Ja sit mä oon opetellut ehkä nyt niinku viime vuosina sit siihen, että kun täytin 30, esimerkiksi 3 vuotta sitten, niin mä huomasin, että ne asiat, mistä mä olen puhunut 18-20-vuotiaana, että no sit kun mä oon niinku sen ikäinen, niin sit ja tälleen ja tolleen ja tolleen, niin sit mä jotenkin mä tajusin, että no niin, nyt mä oon sen ikäinen. Ja mulla olisi niinku mahdollisuus tehdä tällaisia asioita, että mä niinku, otin mökkilainan vanhempieni kanssa puoliksi ja ostettiin puoliksi mökkiä ja kaikkea tämmöistä. Mä tykkään nyt sellaisia asioita niinku sijoittaa, mutta edelleen niinku sellainen, että hei, että ostat uudet lenkkarit, niin mä olen, että ei saatana. Mutta olisiko helpompi, että teet kaikesta vaan niinku TV-ohjelmia? Köpi on suuri muodonmuutos. Olis. Joo, mutta... tai matkailu. Miten tuommoinen Viki ja Köpin matkailuohjelma? Ei. Niitä mä tekisin ihan mielelläni lisää, mutta mä en tiedä vaan, onko meillä enää kauheasti katsojia kohta. Yleltä lähtee saatana puolet budjetista kohta pois ja niin poispäin. Niin mä sanoin, että mietipä tuosta, kun katsot tuota listaa, että jos joltain... en sano puolueen nimeä, mutta tietyltä puolueelta kysytään, että kenet te haluaisitte tiputtaa pois tästä listasta, niin sieltä ei ole ensimmäisenä silleen, niin kuin, että no, Viki ja Köpi säästetään ehdottomasti. kuinka tarkkaan sä oot seurannut hallitusneuvotteluja ja seuraavaa kulttuuriministeriä? No. Koska sehän on ratkaiseva. Niin on, oon mä niitä seurannut, mutta sitten on taas sellaisia asioita, mihin itse jokaisesti voi vaikuttaa. Niin. Toisaalta mä halusin nähdä sen matkailuohjelman niin kuin silleen, että se tehtäisiin samoissa niinku kulisseissa kuin Pikku Kakkonen. jokainen jakso tehdä siellä. Meidän seuraava kausi sitä ohjelmaa tehdään Ylellä, se tehdään green screenia vasta. Saitte jäädä taloon vielä, mutta budjetti pieneni entisestään ja nyt tehdään tämä näin. Mä katsoin siis sattumalta eilen tai toissapäivänä, kun oli telkkari päällä, siis lineaarinen televisio, joskus semmoinen päällä. What? Ja meillä on nyt pieni koiranpentu, ja sillä on siis semmoinen oma lepoaitaus siinä meidän olkkarissa, eli sitten kun hän on väsynyt, niin hänet laitetaan sinne, ja yleensä laitetaan telkkari päälle, että tulee tietysti vähän meteliä ja mökää, ja se tottuu ja se nukkuu siinä. Joo. Ja tuli lineaarista telkkarista, sitten tuli Vikin ja Köpin matkailuohjelma, että te olitte ehkä Kroatiassa, Zagrebissa. Joo, Zagreb, missä oli tämä, Viki oli pellenä, mutta kaikista kuumottavinta oli se vitu
parantola. Joo, tuberkuloosi siis, parantola. Siis ootteko te nähnyt sen jakson? Mä en ole nähnyt sitä. Siis, siinä oli joku, että et joku tehtävä oli tämmöinen, että joku kuumottava tai pelottava. Joku mystinen kokemus. Niin hän menee jonnekin cable carilla jonnekin vanhaan hylättyyn, siis tuohon parantolaan, tuberkuloosiparantolaan, joka on siis semmoinen niin aavemainen jo päivän valossa, kun sinne, että me ollaan täällä sitten yötä. Ja mua pelotti koko ajan niin ihan helvetin, ja se pelko näkyy, siis se ei ole varmaan ollut näytelty. Ei ollut jo siis se, ja tämän, niin kuin, tämä siis se tilanne oli se, että internetistähän tietoa löytyy aina, kun näitä asiat etsii. Ja kyllä me saatiin niin kuin lukea, että tämä olisi niin kuin järkevintä, koska mulla oli siis niin kuin vähän rahaa käyttävissä, eikä voinut käyttää mihinkään, niin kuin, että joku tulisi oppaaksi tai jotain muuta vastaavaa. Niin sitten niin kuin vaan luettiin, että siellä on niin kuin ihmiset on nukkuneet. Joo. Ja sitten me myös luettiin jotain kauhutarinoita, niin kuin, että miten se parantolan perustaja, niin sehän perusti sen takia, koska hänen vaimonsa sairastui tähän tuberkuloosiin ja ajatteli, että tämmöinen vuoristoilma tekee hyvää sitten näille potilaille. Ja sitten loppujen lopuksi kaikki arvaa, että se tyyliin tukehtui johonkin omaan vereensä ja seilailee ja kummittelee siellä nyt sitten ympäri ämpäri. Joo. Mutta siinä oli ihan aito tahtotila oikeasti olla siellä siis yötä. Mutta se oli vasta alkuiltaa, kun me mentiin sinne. Ja se oli siis ihan vitun pelottava. Se oli aivan hirveän pelottava paikka. Ja sitten musta oli jotenkin hauskaa, että kuitenkin mun kuvaaja Timo Pyykkön kanssa sit kahdestaan niin kun siellä seikkailtiin joka paikassa, niin Timolle se oli jotenkin ihan fine. Se vaan niin kun nautti siitä tilanteesta. Joka... Messä edellä, sit se menee, sä luikit siellä kameran takana. Joo. Ja kuvaaja menee vaan silleen, että ei tässä mitään. Joo, mä en tiedä mikä Timolla niin joku masokismi on niin tämän paikan suhteen, mutta hän oli ihan niin jotenkin jo, että joo, kyllä me voidaan ottaa yötä. Ja sitten me löytiin siinä kamerat niinku kiinni hetkeksi aikaa ja käytiin semmoista neuvonpiteet nyt oikeasti, että nyt on vaan parempi sit pulittaa niinku muutama euro lisää ja mennään joku Airbnb tai couch surfing niinku paikka tästä niinku metsästämään, että mä pystyn vaan niinku nukkuu täällä. Koska tietysti jos me oltaisiin jääty sen koko yöksi, niin kyllä se olisi ollut sit omalta osalta se, että se olisi ollut vaan valvomista. Mm. Että et olisi silleen siellä ehkä olisi pystynyt jotenkin olemaan. Mutta se ajatus siitä, että sit kun paikka olisi mennyt täysin pimeäksi, me oltiin kuitenkin alkuillasta siellä paikan. Se oli hirveä. Siis. Se oli, sitten just eksyi joku eläin sinne tai joku tyyppi sille kuuluu ollut joku tähän, lepakko tai joku? Joku siellä lenteli. Ei tiedä oliko lepakko vai lintu, mutta mulla riittää ihan vaan, että joku lensi. Joo, kattokaa se jakso, se on pitää katsoa, siis mä katsoin sen eka jakso, se vaikutti tosi hauskalta. Hei, kiitos. Siitä on, mä välitän tätäkin kautta, mä tiedän, että meillä on kuuntelijoita, jotka on kuunnellut myös teidän podcastia, uskokaa tai älkää, koska välillä aina näkee risteäviä kommentteja. Okei, kiitos vaan kaikille, jotka on katsonut. Sitä on katsottu paljon ja on lupa odottaa, että toivottavasti päästään tekemään lisää. Joo, nostaa. Hei, muutama kysymys. Joo, antaa tulla. Kuuntelijoilta, niin... Minkä takia Tomi Haustolan robottiimurivitsi on niin hauska? Minkä takia Tomi Haustolan robottiimurivitsi on niin hauska? Tomi lähettänyt oman kysymyksen. Ei. En mä usko, että et sä varmaan olis nähnyt sitä, vai ootko? Et sä varmaan nähnyt. Mitä? Pitäisikö Tomi sun vetää sen nyt 12 minuuttia? Ootko sä nähnyt Tomi Haustolan robottiimurivitsi? Kun mä just rupesin miettimään, mun mielestä mä en kuullut aika monta robottiimurivitsiä, joka kertoo aiheesta. Mutta siis Tomilla on kaikki original. Joo, se on siis 12 minuuttia. 6 minuuttia 50 sekuntia. 6 minuuttia plus act outti. Joo. Mutta sitten aina kun tulee koomikko vastaan millä tahansa klubilla ja se on silleen, että mulla olisi tämmöinen robotti. Ei! mä sanon, että se on sen takia niin hauska, koska se kestää aikaa. Kattakaa, koomikko tuli. Koomikko. Kyllä. Tämä muuttui heti hauskaammaksi. On. Tätä voisi niinku katsoa ihan jostain. Niin YouTubestakin. Niin, mä veikkaan, että mullakin on ihan kohta hauskaa. Tää lämpee selkeästi. Ollaanko me lopettelemassa? Ei. Kun kohta pistetään vasta pyörimään. Hyvä. Tää on se soundcheck. Millainen on sun fani? Mimmonen tyyppi se on? Metsäkoneen kuljettaja. Varmaankin.
En mä tiedä, minkälainen mun fani on. Metsäkoneen kuljettaja? No siis tällainen profiili joskus aikoinaan ollaan Vikin kanssa luotu, kun tehtiin yleäksi aamua monta vuotta, niin, niin me sanottiin aina, että metsäkoneen kuljettaja. Mm. Se johtuu siis ihan vaan siitä, että Yle on myös niin kuin taajuuksiltaan semmoinen, mikä kuuluu. Siis siellä kun he yksin painaa keskellä metsää sen koneensa kanssa, niin sitten yleensä he olivat myös aika useasti meidän kuuntelijoita. Mutta kyllä mäkin muistan, kun työkonetta ajoi, niin kyllä se niin kuin radio oli silloin se juttu, että joo, oli ne tyypit, ketä kuunteli ja kenen kommentteja odottiin. Joo, ihan sama juttu itselläkin on, mutta mä veikkaan, että se on niin kuin, sen takia se tulee niin kuin ekana mieleen. Mutta mä toivoisin, että mun fani olisi semmoinen niin kuin, ja kuuntelija olisi sarkastinen. Mm. Että mä toivon, että se olisi sellainen, koska mä itse olen tosi semmoinen huumorilta, niin mä toivoisin, että hän olisi myös. Mutta toi on jännä toi metsäkoneen kuljettajan vertaus, kun itse on Kainuusta kotoisin ja sitten siis tavallaan mä oon kasvanut semmoisessa radiomaisemassa, mikä tuntuu monelle niin kuin Etelä-Suomessa tai stadissa asuneelle vieraalta, että siellä oli siis Ylen kanavat. Mm. Ja siis mä oon kasvanut niin kuin radiomafian. Joo, sama homma. Ja mun ensimmäiset niin kuin toimittajahommat, mä soitin siis Ylikoilan Pertille joku 100 kertaa, että mä oon tehnyt siis radiomafian juttuja joskus 16-vuotiaana, mutta siis Mut niinku se, että kun on kasvanut siinä radiomafiassa, niin sieltä tulee aika loogisesti, sit myöhemmin tuli tietysti Yle X ja muut. Mm. Ja sitten kun tuli Helsinkiin lukioon, niin sit se on silleen, mitä et sä kuuntele Energia tai Kiss FM, silleen, että mitä nämä on. Niin. Mä luulen, että toi metsäkoneen kuljettaja, niin se on itse asiassa hyvin lähellä varmaan totuutta, koska siis on. Ja niinku sit mun ikäiset, no nythän sit nuorempi polvi on tietysti pystynyt netistä ja kaikesta muualta, mutta ei sillä ollut nettiä mun aikana. Mutta mä sanoin siis, mä oon kuunnellut paljon radioa elämässäni ja nuorena erityisesti, niin oon kuunnellut niinku Kiss FM aamut ja NRit ja kaikki, mutta se, että mulle niinku Yle niinku, varsinkin niinku Mafia ja sen jälkeen myös Yle X, ne on niinku edustanut aina jotenkin sellaista, että se on ollut. Et jos mietitään nyt, että me kaikki tässä tehdään stand-up-komiikkaa, niin mun mielestä siis niin kun siellä juontajat on ollut niin kun lähimpänä sellaisia vitsinkertojia oikeasti. Et mä oon niin kun löytänyt sieltä sen, että mä oon kuunnellut tietysti jotain Ollia Tuomosta tai Ile ja Mattia ja niin poispäin. Ja niin kun ensimmäisenä sen kiinnittää huomioon, että tämä on jotenkin erilaista. Tämä on jotenkin erilaista kuin siellä kaupallisilla ainakin siihen aikaan ja varsinkin nykyäänkin musta tuntuu, että se on vielä kärjistynyt se ero. On se, että siellä on ihmisiä, jotka näkökulmittaa asioita. Mm. Niin kun, että silleen, että he alkaa kertoa siitä, että söin tänään aamupuuroa, mutta sitten sieltä tuleekin niin kun se semmoinen, niin kun, että minkä takia muuten aamupuurolautanen, niin minkä takia se on kaikista lautasista aina se, mikä on eniten räjähtäneemmän näköinen. Ja sitten se lähtee johonkin tällaiseen, että se ei ole vaan sitä, että no niin, tänään selvitetään, että kumpi menee leivälle ensin, kinkku vai juusto. Musta tuntuu, että sieltä on varmaan saanut ensimmäisiä sellaisia ajatuksia, kun on kuunnellut tai mafiaa nimenomaan, että silleen, että nämä tekee vähän kuin radiosketsiä ja tämä on vähän niin kuin jotain erilaista. Tämä ei ole niin kuin ihan vaan juontamista. Tässä niin kuin selkeästi on joku lanka tässä vitsaillaan. Ja pikkusen rokkii siinä. Niin, niin. Semmoinen vähän, että oota, ei voi tietää ihan niin, mitä tulee. Vaaran tunnetta. vaaran tunnetta. Ja sitten myös kyllä mä muistan niin kuin mafia-ajoilta, niin sit kuitenkin niissä ohjelmissa oli, mä en sano niin kuin valistuksellinen osuus, mutta semmoinen niin kuin skarppi niin kuin ote, että siellä oli niin kuin näitä niin kuin ajankohtaisohjelmia, jotka ei ollut mitään tylsiä, että sä vaan niin kuin nuorelle kuuntelijalle sopivia ajankohtaisia, että tavallaan pysyt kärryillä siitä. Nyt jos katsoo niin kuin nykypäivän aamuradiovirtaa, mekin ollaan joskus tässä vitsailtu, ei Yle X aamuradiosta, mutta ehkä jostain muusta, niin kuin vittu käsi savinrukkuu, montako kertaa Dreija sitten tätä ympäri, niin sitten siellä on kolme tyyppiä, jotka hihittelee, että se on niin kuin jotenkin musta tuntuu, että se on niin kuin skarpimpaa, niin. Ja se on niin kuin ehkä siinä Radiomafia Yle X, semmoisessa legacyssä semmoinen. Mutta mä sanon itse tietysti niin kuin monta vuotta sitä tehneenä niin kuin täysin puolueellisen niin kuin kommentin kaikille niin kuin radio-ohjelmille ja erityisesti aamuradio-ohjelmille, niin pitää niin kuin muistaa, että sitä tehdään, niin kuin mekin tehtiin, niin 3,5 tuntia 5 päivää viikossa. Mm.
Ja siinä niin kuin ehtii aika paljon, siellä tulee niin kuin timanttia, siellä tulee paskaa, siellä tulee sitä just semmoista niin kuin tyhmää hiittelyä jollekin. Ja sitten sit on helppoa tehdä, jos haluaa, jos se oma asenne on etupelto, on vähän semmoinen, että no, tämä on aika niin kuin tämmöistä nyt dadaa ja di. Niin sitten sun on helppo kyllä tehdä semmoinen kuva, että kaikki aamuradiot, niin tämä on tällaista. Mä joskus sanoin ja kritisoin sitä, että suomalaiset aamuradioskenestä ei ole tehty yhtään hyvää, oikeasti hyvää niin kirjoitettua vaikka lehtijuttua. Sitten tehdään tasaisin väliajoin aina semmoinen, että joku väsähtänyt toimittaja kuuntelee saatana yhden aamun verran niin 10 minuuttia sieltä sun täältä, ja sitten se piirtää semmoisen niin upean kuvan siitä, että missä nyt tämä skene menee tällä hetkellä. Kun esimerkiksi vaikka, mä en puhu edes omasta puolesta, kun joku ajattelee heti, että mä nyt jotenkin seivaan omia juttuja. Mä voin sanoa vaikka Aamulypsy, joka on, niin kuin, on niin kuin monta vuotta ollut ihmisten niin suosituin aamuohjelma Suomessa. Niin musta se on aika helvetin tyhmää journalismia tehdä siitä sellainen juttu, minkä loppukaneetti on semmoinen, että no, joo, että jostain syystä nyt tämä pieruhuumori sitten vetoaa kansaan. Sä et, ei, et sä oot kuunnellut sitä ohjelmaa, jos toi on se loppukaneetti, että kuuntele sitä vaikka 2 kuukautta. Tee semmoinen oikeasti niin kuin journalistinen juttu, että kuuntele sitä 2 kuukautta ja tutki niitä henkilökemioita, mikä siinä on se maanläheisyys, minkä takia sä voisit kuvitella, että joku ihminen, minkälaisessa elämäntilanteessa ihmisen pitää olla, jotta se juttu vetoo. Minkä takia sitä kuuntelee 500 000 ihmistä joka aamu, ja sä silti koetat väittää vastavirtaa, että se on kauhean erikoista. Toi on hyvä pointti se, että kun se on just 3 tuntia joka päivä, niin kuin silloin mäkin kuuntelin niin kuin yleäksän aamuun niin kuin Juso ja Peltsiä silleen, niin kuin koko ajan. Kyllä. Tuntui, että tuntee ne tosi kyllä hyvin. Kyllä. Ja se itse asiassa oli, mä oon siis molemmat tavannut, niin se mun mielestä osuu aika oikeeseen. Mm. Ja sen takia mä tykkään podcasteista kanssa ja pitkistä podcasteista, koska kun sitä kuuntelee tarpeeksi, niin se niinku oikea tyyppi tulee kyllä siinä niinku esille. Et se on kyllä, tosi kyllä semmoista aitoa, että sitä on vaikea feikkaa. Jep, ja sitten ehkä tuosta niinku aamuradioskenestä muutenkin, tai siitä vaikka Suomi-popista tai muusta, että sit niinku jos ajatellaan kuuntelijaprofiileja tai kuuntelijoita, niin kyllähän iso osa sen ohjelman kuuntelijoista on niinku me tämän pöydän ääressä, me ei käydä niin kuin sille oikeassa töissä. Siis tarkoitan sitä, että jotka menee niin kuin 7 hihnalle ja lähtee sieltä 15.30 pois, kyllä, niin se voi olla sen niin kuin aamun onnistumisen kannalta ihan ratkaiseva. Totta, se niin kuin, että sulla on niin kuin jotain kavereita siinä, kenen kanssa sä vietät ne aamun ensi hetket. Koska mä muistan, kun oli joku työvuorojuttu, että mä en päässyt siihen koneeseen siihen aikaan. Mä missasin joku tunni. Mitä mulla oli koko päivä? Ei tää nyt voi mennä näin. Kuule tätä. Ja sitä siis, vaikka itse on aina niin kuin tiennyt kaikki näissä, nyt on tehnyt tietysti tässä jo vuoden verran noita niin kuin podcast-hommia, mutta tuli tehtyä kuitenkin radioa kaiken kaikkiaan se 11-12 vuotta. Niin on ehtinyt kuulee tietysti kaikenlaisia niin kuin niitä ihmisten hienoja kommentteja, että mitä se merkitsee ja näin poispäin. Kyllä mä sanon, että se kun me lopetettiin ton Vikin kanssa sen aamun tekeminen ja tehtiin se viimeinen lähetys, niin kyllä se niin kuin, se oli kyllä niin iso lyönti kasvoihin, kun sä niin kuin aloit silloin näkee niin kuin ihmiset semmoiset, jotka sanoivat, että hei, mä en ole ikinä laittanut sun viesti, mutta mä oon kuunnellut teitä 7 vuotta ja nyt mä niin kuin kerron, että mitä se on niin kuin merkinnyt. Se on ihan älytöntä, että sä, niin kuin, jos ne kaikki kommentit näyttäisi niille kritisoijille ja niille toimittajille ja kaikille muille. Että silleen, että tiedätte itsekin, että kun te olette vaikka teette komiikkaa ja te olette tehneet hyvän keikan, siellä on ollut sellainen erityisen lämmin meininki jotenkin, niin kyllä teillä varmasti joskus, kun te istutte siellä autoon, niin te miettii silleen, että vitsi, mä tein varmaan tänään hyvän fiiliksen niin kuin jollain. Kyllä. Ja se on ihan oikea tunne, ja silleen varmasti te olette tehneet. Siis ei kaikki sano sitä teille. Niin. Niin meillä on WhatsApp-ryhmä, niin mä aloin yhdessä vaiheessa jakamaan semmosia niin kuin onnistumisia näille kritisoijille. Niin. No mäkin aina kun sä onnistut, mutta niitä ei hirveästi. Se on aika yksipuolista se. Joo. Mutta mua kiinnostaa. Mä haluan olla tästä teidän kehityskeskustelun tiellä, että mä voin lähteä tästä myös. Ei, kun sä oot kuuntelija oven takana. Mutta pointtina siis tuohon sanon vielä loppukaneettina vaan se, että se on niinku, että jos nyt joku kuuntelee aamuradion tällä hetkellä ja on hänellä vaikka joku ystävä, joka kritisoi häntä kovasti siitä, niin haistata paskat sille, koska siis sehän on tärkeää, mitä Antti sanoi just, että siinä siis tulee fiilis, että sä tunnet
ihmiset, nämä ihmiset. Mm. Siitähän se kaikki tulee, mutta ei muut. Ja, mutta semmoinen kysymys, kun pitkä radiouran, ja teet vieläkin tietenkin, ja laajentunut kaikkeen hienoa multimediaukkeli, niin Mä oon muuten miettinyt pitkään. Toi on Tomi, joka sanoi, se on semmoinen multimediaukkeli. Toi olisi paras titteli kyllä. Siis mä oon niinku miettinyt pitkään, että et millä tittelillä olisi mahdollisimman hieno liikkua nyt. Syksyllä sitten, köpin CD-ROM. Niin, koska siitä tulee ihan semmoinen persereikä olo, että jos joku luettelee silleen kauheasti, että no on sitä ja tätä ja tota ja kaikkea. Niin sitten tulee itsekin semmoinen, että oh, come on, please. Ja sitten samaan aikaan tulee just semmoinen, että eikö mä osaa mitään kunnolla. Niin multimedia ukkeli. Joo. On hyvä. Mutta se, et varmaan niinku varsinkin uran alussa joutunut niinku kohtaa kritiikkiä, käsittelijä sitä, ja se varmaan niinku tuli myös rutiiniksi, että nyt se osa menee, osa tulee systeemiin. Niin millaisia hetkiä sulla, niinku, muistat sä semmoisia, että tämä meni niinku ihon alle, mutta ei enää mene? No en mä ehkä niinku muista mitään semmoista niinku erityistä. Mulle siis toi niinku radiohomma on ollut siitä just onnekasta, että siinähän niinku sitä kritiikkiä nimenomaan, sitä pitää jo kohdata niinku yleisöltä ja sitten kollegoilta ja sitten ennen kaikkea sun niinku esimieheltä ja tuottajilta. Ja mikä on sinänsä hyvä, koska se opettaa tosi nopeasti siihen, että sun pitää osata ottaa sitä vastaan ja sit myös niinku käsitellä sitä, mikä on niinku arvokasta ja mikä ei ole. Ja sitten myös niinku oppii aika nopeasti se, että mistä lähtökohdista joku sitä antaa ja miksi ehkä kenties antaa sitä. Niin kyllä mä niinku tuntuu, että se on varmasti parantunut niinku vuosien myötä. Et nuorena sitä, mäkin ollut varmaan 21, kun mä oon niinku aloittanut radiossa, niin silloinhan se on, kun sä oot niin vähän epävarma itsestäsi ja kaikkea muuta, niin sitten se on ollut myös sitä, että susta tuntuu, että se henkilö antaa sinulle palautetta, vaikka se on niinku vaan kollega tai tuottaja ja tässä työasiat nyt keskenään niinku, keskustelen, niin mä oon sitä sanonut. Itse asiassa ihan eilen tuossa, kun oltiin Oulussa porukalla keikalla, niin juteltiin just niinku palautteen annosta ja kaikesta muusta, niin sitten mä sanoin sitä, että itse ainakin niinku tykkää siitä, että koomikot antaa palautetta ja kaikkea muuta, koska mulle ei tule enää sellaista, että ehkä nuorempana tulee, mutta enää ei tule niinku sellaista, että se menisi jotenkin niinku sille nahkoihin, koska mä osaan olla silleen, että okei, että sulla oli tämmöinen mielipide, mäpä tutkin ja mietin sitä, ja sitten jos mä koen siitä jotain hyödyllistä, niin mä otan siitä jotain mukaan. Kyllä. Mutta yleisöpalaute on sitten taas sellainen niinku asia, että se on valitettavasti vähän semmoinen, että tuo nykyinen keskustelukulttuuri on niinku sillä tasolla, että mulla valitettavasti se on mennyt vähän siihen, että kun mä en käy lukemassa mitään itsestäni, en mitään, että mä luen vaan ne, mitä tulee suoraan itselle, niin se vähän harmittaa, että se on mennyt mulla silleen, että mä en käy edes niinku lukees niitä siinäkään toivosta. Siellä saattaa olla jotain ihan hyviäkin kommentteja. Niin sit mutta Ville voi kertoa, koska hän kirjoittaa suurimman osan niistä. Mutta ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Että yleisökritiikkiin mulla on niinku aika semmoinen neutraali suhde nykyisin, että sitä tulee niin paljon ja musta tuntuu, että sit se täytyy tehdä sellaisia isompia kaaria. Kyllä sä sit huomaa, kun se alkaa menee niinku ihan päin helvettiä. Ja sit huomaa, mä en nyt muista missä kohdassa, mutta siis jonkun ohjelman tai podcastin tai jonkun kommenttiketjus tuli vastaan, siis Viki ja Köpi. Olisiko sä ollut tästä matkailuohjelmasta? Ja sit niinku tavallaan sun sanomaas vasten, kun peilaa sitä kommenttiketjua, niin sehän on nimenomaan siis, sehän ei itse asiassa ole kritiikkiä, vaan se on semmoista, että vittu mä en tykkää Köpistä tyyppistä, niin kuin semmoista, josta niin kuin selviää se, että okei, toi tyyppi ei ole niin kuin edes kohderyhmää, tai ehkä se on kohderyhmää, mutta se ei kato sitä, silloin vaan joku mielipide Köpi Kalliosta, ja minäpä lasautan tämän siihen. Ja sitten jos se tavallaan menee lukea sitä, niin sitten helposti miksaa sen, niin kuin, että vittu mä oon paskaa, että kaikki on niinku tätä mieltä, kun eihän se ei niinku, siinä ei kritisoida substanssia, vaan sitä, että mä en tykkää sun. Joo, ja siis myös tämä, että mikä unohdin sanoa,
mun siis tärkein ohjenuoret, miksi mä en käy siis lukemassa niitä, mikä on ikävää tietysti, jos siellä on jotain kivoikin kommentteja, niin anteeksi kaikille teille, että mä en ole niitäkään sit lukenut, mutta se, että mä en käy, koska mä en voi vaikuttaa siihen. Mm-hmm. Se on se kaikista, että mä en voi niinku olla sammuttamassa mitään tulipaloja ja kertomassa, että no itse asiassa sulla on väärä käsitys musta, että mä oon oikeasti ihmisen, ei sillä ole mitään merkitystä. Niin kuin mä sanoin, isossa kuvassa sä alat näkee, että sit kun se puhelin ei enää soi, ne katsojaluvut on huonoja, ne kuunteleluvut on huonoja, niin jotain silloin on tapahtunut. Ja tota, mä itse kyllä on semmoinen, että jos joku mulle niinku johonkin Insta-DM:ään tulee heittää niinku jotain vittuilua, niin mä saatan niinku vittuilla takaisin ihan vain sen takia, koska musta se on niin hauskaa. Mm. Mä oon porilainen. Mutta se, että et yleisesti ottaen, niin tota, ei niihin voi vaikuttaa. Mm. Että se voi, eikä kannatakaan niinku lähteä siihen mukaan. Musta tuntuu, viimeisen 2 vuoden sisällä mun suurin muutos itselläni on se, että mä oon alkanut tajumaan, että mä yritän tehdä ihmisille komiikkaa, ketkä niinku dikkaa siitä, enkä kaikille. Niin, kyllä. Ja tää on niinku muuttanut mulla komiikan tyyliltä tosi paljon. Joo, niin se pitää ollakin. Ja se mutta aika pitkään siinä meni sille, että pitää oppia kaikille. Kaikille tekee tilanteessa, mutta siinä meni. Ei. Ja mua helpotti aina se, että jos vaikka aamunkin aikana mä muistan, että kun sitä tulee sitä kritiikkiä, silleen mekin oltiin niin parhaimmillaan niin semmoinen Suomen top 3 niin aamuohjelma. Niin sitten se on niinku jännää, kun joku olisi sillä aikaa, että tähän ei pitäisi niinku tyyli laittaa verorahoja ja tätä ei pitäisi tehdä, että kaikkea muuta. Sitten mä olin että no miten sä sanot niille vaikka 3,5 000 ihmiselle, jotka on tuolla joka aamu. Mm-hmm. Että onko ne siis sun mielestä ihan täysiä idiootteja? Että se on aika ylimielinen kommentti, jos sä nyt sanot silleen, että tuossa on niinku melkein 400 000 ihmistä jotenkin tavallaan lainausmerkeissä väärässä. Joo. Kyllä. Tuosta aamushousta niin muutama kysymys vielä. Joo. Kuinka kuormittavaa se oli herätä niin aikaisin joka viikon päivä ja tuntuks niinku siistiltä sitten siltä osin niinku lopettaa se. Tuossa vähän mulla varmaan niinku kolikolla vähän 2 puolta, että mä tajusin ehkä sen kuormittomuuden vasta jälkeenpäin, että mä en tajunnut sitä silloin kun lopetettiin, ja meistä kahdestahan niinku Viki teki sen aloitteen, koska hänellä tuli perheenlisäystä ja hän on myöskin tosi vanha. Hän haluaa alleviivata kuinka vanha, mutta siis todella vanha. Niin Vikille tuli vähän ehkä se fiilis, kuinka että... Kuinka vanha hän on? Hän onko 38? No ei se niin kauhean vanha. Tosi vanha. Tosi vanha. 42 on, ei sekään ole vanha vielä. Ja sitten on tosi paljon semmoisia hyvin säilyneet 44-vuotiaat. Joo. Mä sanoisin, että jos 42-vuotias löydetään silleen kuolleena, kyllä se on silleen, että vanha. Yksinäinen vanha. Ei mä niinku, kukaan kysy silleen, miten hän? Niin. Oho. Niin, mulla on jotenkin, miten hän voi menehtyä? Niin, kaikki osaa, että se oli varmaan luonnollinen kuolema. Oliko hänellä joku sairaus? Tosta kun mä sain allergisen kohtauksen, mä olin sairaalassa, niin mä olin vaan se, että mulla on varmaan sydäriä. Mä kyllä osasin odottaa. Et nytkö se tulee? Ei tää yllätys. Mä oon odotellut tätä jonkin aikaa. Mut siis niin palatakseni vaan niinku tohon, niin se oli tota itselle sille, että mä huomasin sen vähän niinku jälkikäteen, että sit kun oltiin lopetettu, että itse asiassa oli se aika kuormittavaa. Mutta tota, mä tykkäsin myös siitä. Mähän en olisi niinku halunnut sitä niinku lopettaa vielä, että mä olisin voinut tehdä vielä niinku parikin vuotta. Ja vähän on sellainen olo, että ehkä olisi kiva vielä joskus niinku tehdäkin aamuradioa, mutta mä oon kyllä myös huomannut sen, että Ville oli ihan oikeassa, että me oltiin tehty sitä kuitenkin jo se 7 vuotta ja painettu aika niinku kovalla vauhilla tuossa viimeiset vuodet, niin myös se, että nyt kun siihen ottaa vähän etäisyyttä, niin huomaa, että okei, että ei tämä niinku... Tämä avasi myös sit paljon muita. Mä en tiedä, tekisin mä stand-upia tällä hetkellä, jos sitä tilannetta ei olisi tullut eteen. Se on vaikea yhdistää semmoisia koko ajan aamuheräämisiin. Niin, ja siis myös se, että sit kun se oli itselle niin iso juttu, että mulle se oli, niin kun Vikille tietysti hän niin identifioituu niin varmasti jo ensisijaisesti niin isäksi ja aviomieheksi ja kaikkea muuta. Sitten mä oon niin sillä niin yksinäinen mies Kalliosta, jolle ei mitään muut kuin se työ. Niin sitten mä huomasin, että se oli yllättävän raskas irrottaa siitä kaiteesta, just, että kun tämä on ollut se juttu, mitä mä osaan niin tehdä. Niin se myös sitten niin rohkaisi siihen, että sitten mulla tuli siinä viimeisenä keväänä, vaikka mä oon jo vuoden ehtinyt valmistautua siihen, että vaikka ei me oltu ihmisille sitä kerrottu, niin mä tiesin jo, että se on tulossa, niin sitten siinä samana viimeisenä keväänähän mä sitten aloin tekemään jo stand-upia, ja sitten tuli puhelua tuolta Putouksen suunnasta, en mä olisi varmaan siihenkään lähtenyt, jos ei mulla olisi tullut just semmoinen olo, että no,
että nyt tämä on se uusi chapteri niin kuin elämässä. Nyt pitää vaan niin kuin kokeilla ja yrittää ja tehdä. Et ehkä täältä löytyy jotain uutta kaidetta taas, mistä niin kuin pitää kiinni. Vanha klassikko, yksi ovi sulkeutuu, niin, niin joku avautuu. Niin, mutta silleen, että oli se raskasta, mutta kyllä mä siitä myös niin kuin tykkäsin tosi paljon, koska aamussa on jotain taikaa, siinä on jotain semmoista. Mä tiedän, että meitä aikaisemminkin herää ihmiset töihin, että se aamu radiojuontajien semmoinen, niin kuin, että wow, että tosi aikaisin, niin ei se ole kauhean aikaisin, mutta se ehkä se, mikä se raskas juttu on siinä, että kun sä heräät, niin siitä heräämisestä niin kuin tyylin puoli tuntia sun pitää olla niin kuin parhaimmillaan. Sä teet sun päivän parhaan suorituksen heti sen heräämisen jälkeen, niin se kyllä näin jälkikäteen, niin kyllä se jotain lähimuistia söi varmaan ja niin kuin näin poispäin, että aivot on ollut kovilla. Mitä sitten kun no miettii tuota aamushouta jo silleen, että 5 päivää viikossa, nytkin teet paljon, niin matskuu pitää niin kuin syntyä. Kyllä. Niin onko sul niin kuin jotain niin kuin tavallaan prosessia siihen tai miten sä niin kuin luot? Ei ehkä ole. Toi on hyvä kysymys koska, ja ajankohtainen, koska mulla on vähän tullut viime aikoina olo, että pitäisikö mulla olla joku prosessi. Se liittyy ehkä enemmän stand-upin kirjoittamiseen, jossa mulla ei ole ketään antamassa mitään deadlinea mihinkään, eikä semmoista. Et mä oon niin kuin aina, kun mä oon tehnyt vaikka niin kuin comedy-paneeliin jotain telkkarin puolelle, niin siellä tulee, niin kuin, että tässä on aihe, tehdään tästä näin. Mä kävin esimerkiksi niin kuin Lindströmin joka ohjelmassa vieraana, niin mä olin taas se, että kuinka ihanaa, että joku antaa aiheen. Joo. Ja mä saan siitä tehtyä kyllä, että silleen jotenkin aivot toimii kuin hyvin. Ja radiossahan se on, ja tuossa podcast-maailmassa on ollut vähän sama juttu, että siinä saa niin kuin syötteitä toiselta, tai sieltä uutisista, tai jostain muualta. Niin sit aika impropohjaisesti mä niin kuin rakennan niitä juttuja. Mutta useasti mä niin kuin ihan häkelemättömästi voin siis sanoa, että kyllähän mulla on paljon siis stand-upissa niitä niin juttuja, jotka on tullut silleen, että mä oon huomannut niin kuin lähetyksessä tullut improlla omasta suusta ja sitten ollut silleen, että tässä voisi ehkä olla jotain, sitten mä kirjoitan sen vaan niin kuin ylös. Joo. Ja sitten mä totta kai muutan sitä enemmän niin kuin stand-upiin sopivaksi ja niin poispäin. Mutta ei mulla ehkä ole mitään sellaista tiettyä prosessia. Mä tykkään tosi absurdeista asioista. Et sen mä huomaan, että jos joku asia on mahdollista viedä silleen absurdiin mittasuhteeseen, niin se on aina niin kuin parempi. Mm. Silleen, että ihmiset tajuaa, että me ollaan nyt jo siirrytty aika helvetin kauas siitä todellisuudesta. Tähän sopiva sitten, koska mä ajattelin, että mä kokeilen tässä yhtä vitsiä. Okei, no niin, yes. No niin. Tämä on ehkä isävitsi. Mikä on niinku semmoinen ällöttävä kakku? Ällöttävä kakku? Joo. No. Bugakku. Joo. Niin kuin Pukkake. Mennään eteenpäin. Joo. Mennään eteenpäin. Se pitäisi... Okei, mietin on lavalle. Eikö tämä nyt... Miksi sanot, että se on pukkake? Mä haluaisin kritisoida... Mä haluan laajalle yleisölle. Kaikki osaa englantia. Mä haluaisin kritisoida, mutta sitten samaan aikaan mun on myönnettävä, että iso osa mun urasta on ollut Ja mä oon tehnyt ammatin siitä, niin kuin paskavitsipätleistä ja ynnä muista. Niin sieltä me pöllittiin se. Sieltä me pöllittiin se, joo. Joo, mä tiedän. Mistä se on niin tuttu? Joo, me ollaan siis tehty 40 keikkaa rapsakat ruuhkavuodet kiertuetta ja meillä on isävitsibattle joka keikalla. Toi on siis tämmönen, kun mä rakastan sitä, kun meillä on vuosien aikana tullut lähetyksiä aika paljon viestejä siitä, että joku on tehnyt jonkun ensimmäisen kerran. Että nyt oli se Kalervo Kummola, että hän on tuonut se karaokeen Suomeen. Sitten meillä oli joskus semmoinen joku äijä, joka kertoi, että hän tietää kaverin, joka väittää, että on tuonut pöydillä tanssimisen Suomeen. Se on joku palomies nimeltä Tiikeri jostain Helsingin alueelta. Ja sitten mä olin aina haaveiltu siitä, että onkohan joku juttu, että mitä me ollaan tuonut Suomeen. Niin, silloin kun me ollaan tehty ihan ensimmäinen PvP, eli paskavitsi battle, niin siis se konseptihan itsessään ei ole mitenkään meidän, vaan siis tämmöisiä vitsi battle videoita on varmasti tehty YouTubessa niin kuin ennen meitä, joskus silloin 2016, kun 2017 me ollaan tyyliin tehty eka. Mutta se nimi, siis paskavitsi battle, on siis ihan mun ja Villen siis päästä. Ja se on mahtavaa, että kun
sitä alettiin tekemään, ja sitten muut tubettajat yhtäkkiä alkoi tekemään, kun me julkaistiin niitä yleäksä niin kuin somessa, niin sit se oli vähän sillä, että joo, me tehtiin kanssa Paskavitsin battle, sitten siellä niin kuin, hetken aikaa Ylen joku osasto jaksoi laittaa niin kuin viestiä, että hei, tässä on tavallaan niin kuin, tämä nimi juttu, no ihan sama, sitten me oltiin Ville kanssa, että joo, ihan sama, että antaa mennä sinne vaan, sitten me ollaan niin kuin jälkikäteen vasta miettinyt sitä, että et jos se on niinku tuolla jollain tavalla edes internet-yleistermi, niin tota on ihan hauskaa, että se on lähtenyt niinku tolleen niinku rundaamaan. Joo, ja siis iso kiitos niillä rahoilla, tämäkin paikka. Puolet, koska tätä joka ei pystyt. Kirjanpitäjän mielestä kuitenkaan ole. Ei, se on kirjanpitäjän mielestä, tämä oli kevytkenkäinen hankinta. Hän käytti tätä termiä. Ja joutuu kevytkenkäisyys siitä, että kuvataan myös pornoa. Niin jo. Mutta siitä ei saanut puhua, sovittiin ennen lähetystä. Eikä puhuta. Me joudutaan piippaamaan toi kohta. Hei, nyt kun on porilainen pöydän ääressä, mulla on ollut pitkä haave siitä, että mä joskus opettelen porin murteen, koska se on mun mielestä tosi hauskan kuulonen. Mä en ole ikinä edistänyt tätä niinku ollenkaan, niin onko se mahdollista niinku ulkopuolisen oppia se, ja onko se niinku jotain tämmöisiä oikoteita? Oikoteitahan on pelkästään, koska se murteen idea on vaan niinku lyhentää kaikki sanat mahdollisimman pieniksi. Mutta hauska, että sanot, että se on hauskan kuulosta, koska porimurrehan siis toimii ainoastaan huumorissa. Me ollaan Joonas Nordmanin kanssa todettu se, että porimurre on siis itsessään ja niinku porilainen niinku tyyli puhua on tosi törkeä. Ja sit se on, mä selitän tänne niinku nopeasti näin, että Porissa jos joku vaikka asentaa jonkun, sun kaveri asentaa jonkun pyörän lampun väärin, niin sitten toinen voi sanoa ihan loogisesti siinä vieressä, että kun sä noin vitu tyhmä oot. Ja sitten se toinen olisi, että en mä nyt vaan sanonut sitä tähän niinku oikein. Ja sitten jos sä sanot noin niinku Helsingissä jollekin, niin se on ihan silleen, niinku, että ihan mulkkua, että miksi se mulle sanoo niinku noin. Ja sitten kun me viedään tää niinku telkkariin, missä me vedetään näitä samoja juttuja, niin sitten ihmiset sanoo, että tämä on hauskaa, koska toi on niin absurdia liioteltua. Ja sitten me ollaan Joonaksen kanssa sillä, että ei kun tämä on siis ihan vaan. Tämä on ihan vaan. Te vaan liiottelette, niin, kuka oikeasti niin, nyt tolleen? Kukaan tolleen niin oikeasti sanoisi, että tuuppaa kaksi kertaa, kerran takaa toisen kokemaan jokea. Ei tolleen kukaan sanoisi sitten silleen, että ei kun siis sanoo. Mun isä sanoo niin esimerkiksi. Ja onko porilaiset oikeasti silleen niin kuin hitaasti lämpeviä? Koska siis mä kerron nopean tarinan. Joo. Tähän siis CrossFit-piireissä maailmanmestari Mikko Salo. Kyllä. Ja pyörittiin pitkään niin kuin vuosia samoissa Mikolle piireissä, mutta ei ollut sellaista niin kuin puheyhteyttä. Joo. Ja sitten kerran yksissä kisoissa me käveltiin niin kuin vastaan jollain käytävällä, sitten Mikko tekee tälleen näin nyökkää. Joo. Ja 5 minuuttia myöhemmin tulee Facebookissa friend request. Se oli niinku no siis musta tuntuu, että se on niinku toisinpäin, että ihmisillä kestää varmaan lämmetä niihin porilaisiin niinku enemmän, koska tämä on siis ihan semmoinen yleinen, mitä mä oon kuullut useamminkin, vaikka opiskelijoilta, jotka on tullut Poriin, niin sanoin silleen, että se alkuun se meininki vaikuttaa niin tosi ahdistavalta. Siinä pitää aika monta kertaa niin soittaa kotiin, että en mä tiedä, pystyykö mä sittenkään niin tähän. Mutta sitten niin vuoden verran esimerkiksi, kun on siinä, ja kun pääsee sisään siihen, niin sitten onhan sillä tavalla, että tämähän on ihan todella hauskaa. Koska mäkin oon aina sanonut sitä, kun moni on, että jotenkin, että porilaiset vaikuttaa niin perseeltä ja tylyiltä ja kaikkea muuta. Sitten mä oon, sä et tajua sitä juttua, se ei ole itse asiassa, se on niinku todella rakkaudellista, et se on hauska, että jos vaikka tässä olisi nyt, me ollaan niinku porilaisia ja tässä Villeä nyt niinku jotenkin nälvitään kaverillisesti, ja sitten tähän tulee joku ulkopaikkakuntalainen, joka nälväsee Villeä, niin sitten me kaikki oltaisiin silleen, että helvettiä sä Kormikselle tolleen nyt sanot. Niin sitten se on, että mä luulen, että mitäs vitsaa, et sä vitsaile, me voidaan vitsaa, et sä niinku vitsaile. Ja se on semmoinen tosi, mun mielestä, että kun siihen pääsee sisään, niin sit se on semmoinen, niinku, se on outo, se on semmoinen, Pori on se semmoinen niinku isän vaikea halaus. Siinä on ihan sikana rakkautta. Todella hyvin. Siinä on ihan sikana rakkautta, mutta se liike on vaan semmoinen. Joo. Että nämä on ne sana, tämä parhaani teen. Niin kuin, mutta. Niin, mutta molemmat me tiedetään, että toi oli iso movie. Soin rakkauden osoitus. Kyllä, ja se koko paikkakunta on täynnä sitä, semmoista itseironiaa, jengi osaa nauraa itselleen. Miettikää nyt, että niinku,
tämä heidän niinku viime vuoden onnistuneen markkinointikampanja, mikä levisi pitkin Suomea ja voitti kaikki mahdolliset mainoskilpailut, tämä parisuhdeneuvoja, niin sehän siis on siis pilkkaa ja parodiaa siis heidän niinku entisestä kaupungin johtajasta. Ja muutenkin siinä siis pelkästään niinku tavallaan omalle surkeudelleen naurataan. Ja kaikki porilaiset, että tämä on hauska. Tämä on muuten sitten häämimmän hauska juttu tämä näin. Ja kaikki suomalaiset, sehän oli siis oikeasti yksi hienompia markkinointikampanja. Kyllä, mitä kyllä. Kuntamarkkinointi, ja nythän, kyllä. Jos kuntamarkkinointis keneen katsoo, niin kaikki yrittää tehdä niin kuin Porit. Iso hattu Joonakselle, koska Joonas sitä kirjoitti. Ja tietysti siinä oli mainostoimiston ynnä muut välissä, mutta erityisesti niin Nordmanille siitä iso hattu. Ja myös Luukkoselle, joka uskalsi antaa käyttää sitä hänen niin kuin hahmoonsa siinä. Niin, se oli kyllä helvetin. Mutta mä sanoisin näin päin, että kyllä sinne niin kuin jengi on tervetullut ja ei porilaiset ole sellaiset, minkä takia ei voisi tutustua. Mutta siinä pitää vähän kestää sellaista, sellaista comeback-huumoria. Mä olisin sanonut joskus tällaiseen comeback-huumorilainen niin kuin sillä tavalla, että ja mä tarkoitan tätä, koska suurissa suomalaisista, jotka sanoo, että joo, että meilläpäin niin vittuilu on välittämistä, niin ei se pidä paikkaansa. Koska suurin osa suomalaisista on sellaisia, että ne lähtee lyijyttää jotain, ne heittää Tomille tästä pikku piikin, sitten Tomi heittää takaisin jotain, niin niiden eka lause on sillä, että aa joo, menikö tunteisiin? Että mä luulin, että tämä tennismatsi alkaa niin kuin tästä näin. Ja Porissa pitää kyllä kestää sitä, ja se on niin kuin musta ollut hieno aina, että joku voi niin kuin huutaa pöön toiselta puolelta jotain silleen, niin kuin, että joo ja näin. Ja mäkin varsinkin nykystatuksella, niin siinä on niin kuin pelkkää sellaista, niin kuin, että jää, kato just joo, tollaisen Mersun. Niin tein näköiset pahvipäät mut porimurteet, niin kuuntelee mun autosta, niin saa, joo, tarka varka mies, katso Helsingin herra, tullu häävimmän Mersuun tohon noin, joo, ei paskaa paikkaa. Se on tuo hyvä, ettei on sun päähän. Ja sit mä olin sillä, kiitos isä, ja mä oon taas pitkästä aikaa. Mut sit se, että siinä on aina hienoa se, että sä voit sit ite huutaa silleen, että no mitä ei. Työtön, hei, joo. Mitä työtön, ja sit naurataan niinku silleen, näin. Mut mä väitän, että jos siihen on niinku valmis, niin tulee rakastamaan Poria kyllä. Joo. Täytyy muuten sanoa, että mä oon miettinyt monesti, että jos nämä kaverit tekis rikoksia, pitäis kuvata niinku sille piirtäjälle, minkä näkyisi siinä oli. Niin pahvipää on niinku täydellinen kuvaus. No toinen näytti vähän niinku peukalolta. No teissä on vähän semmoista pätjämät vipaa on. Mä perustaa semmoinen rakennusfirma, jossa kaikki menee ihan päin helvettiä, koska sulla on maailman pieni ruumiväli ja mä en osaa käyttää sitä isoa. Tää toimisto on hyvä alku. Tää näyttää. Tää voisi jotain tehdä. Monta kuukautta teillä auttaa? Tää on koko vuoden. Ja koko ajan kehittynyt. Vaimo kävi täällä ensimmäisen kerran. Pitäisikö ilmoittaa tämäkin Suomen kauneimmat toimistot? Eikö Suomen kaunein koti, sit siellä kysytään mikä on remontin budjetti, mitä voitte käyttää. Mihin täällä laittaisit se punaisen maton? Mikä on se tärkein kohta? Kyllä se on tuo ulko-ovi varmaan. Siitä näkee ulos. Mutta siis tässä vuokraantaja nyt on tehnyt parannuksia. Täällä on siis, no sä et ole käynyt vessassa, ehkä ei kannata käydäkään, mutta mä aloittaisin vessasta. Joo. Mitä täällä tehtiin, niin tuon käytävän katto maalattiin mustaksi, että tää on niinku tyylikkäämmän näköinen. Okay. Niinku silleen, että prioriteetit on kunnossa. Tää ei ole niinku tärkeä asia. Musta oli mahtavaa, että tuossa ennen kuin aloiteltiin, niin sanoiko Ville silleen, että joo, että tää on niinku itse asiassa niinku mun ja Antin niin kuin tila täällä. Ihan kuin silleen, kun Tomi oli silloin toki sika kateellinen. Kyllä mäkin olen tässä mukana. Silleen, Tomi oli että joo, pitäkää hyvänä. Tämä täytyy eritellä, koska mä en tiedä, ootko sä koskaan ollut haustalla kanssa keikalla, keikkareissulla? En. Joo, ei me varmaan samalla keikalla. Me lähdetään keikkareissulla, jos me lähdetään 300 keikkareissulla, se menee niin, että mulla ja Antilla on, niin kuin, me ollaan samassa huoneessa. Joo. Ja meidän huone on silleen, että siellä saattaa ehkä pikkusen pierro tuoksahtaa ja semmoinen niinku tietsä robusti meininki. Haisee siltä ja, mitä me näytetään. Niin, kamat on siis Antin kamat on oikeesti Bioskan kassissa. Mennään kylpylään niin Antti kaivaa sen vittu Alepan kassista kalsareita. Onkohan nämä puhtaat vai eli ei sillä on väliä. Ja sitten kontrastina tähän. Joo. On headliner Haustolan huone.
joka on, siis kun sä astut siihen huoneeseen, niin siellä tuoksuu semmoinen, tiedätkö, eteerinen, semmoinen niin kuin vitun hyvä tuoksu. Joo. Sitten sä meet katsoa sitä, niin kuin viisi minuuttia sen jälkeen, kun ollaan asetuttu hotellihuoneessa, meet katsoa sen niin kuin kylppäriä. Siellä on niin kuin 75 erilaista kauneudenhoitotuotetta, joista Antti ja minä ei tiedetä niin kuin 74. Ja kaikki on paikoillaan. Kaikki on paikoillaan. Tiedätkö, puku on viikattu, puku on silitetty, kaikki on niinku siisti. Ja yöasu on valmiina. Ja yöasu on valmiina. Niin, yöasu? Oh. On, on. Ja niinku tiedätkö, kaikki tää. Mitä salattavaa? Mitä voi olla salattavaa ihmisille, joka niinku nukkuu yöasussa? Niin sä ymmärrät, että miksi mä saan, nyt sä ymmärrät, mitä sanoin, että tää on mun ja Antin, koska... Joo. Tomillahan on siis niinku semmoset toimistovaatteet, että se polttaa aina, niin sen takia se on toi painipaita päällä. Se Tomi oli meistä ainoa, joka laittoi pefletin tuohon tuolille. Istu tähän myös. Mä oon kerran jättänyt tekemättä ja... Se oli monta viikkoa tutkintaa sen jälkeen. Tota, niin. Siinä pistettiin voiteita kyllä pyylyyn sen jälkeen. No, mä haluaisin kysyä vielä yhden kysymyksen. No. Ja tota, tää on, niinku, tää on niinku vähän niin kuin shoutouttina Nurmikannan Jesselle, joka on meidän innokas kuuntelija. Ja, nyt kun meillä on... ja kaikkien muidenkin. Mitä? Ja kaikkien muidenkin, mutta Jesse on semmoinen, niinku, mikä on pitkä ollut messissä. Ja mä ajattelin, että mä palkitsen Jesseä, koska mä oon sun Instastoreista nähnyt, että sä oot sporttiukkeleita ja nyt kun sun ei tarvii aamulla herätä, niin sä voit katsoa myöhään telkkaria, niin erityisesti Jesselle, niin heitäpä nyt semmonen niin kuin valioliigan loppukaneetti, miltä tää näyttää tää kausi. Ei tarvii nyt Arsenalia lyödä sen enempää. Voi jumala, että sä löit muuta ainoa. Mä olisin sanonut sillä, että mä en rupea tekemään mitään semmoista niin kuin suurta tota, niin kuin loppukaneetti, että mun niinku ainoa sellainen lyhyt prinsiippi olisi ollut se, että Arsenal... Varovasti. Tässä pöydässä on yksi Arsenal-fani. Mun mielestä Ile Uusivuoro on viitannut just tällaisena päivänä meidän kaikkien ajatukset on niinku Kari Kanalan ja muiden Arsenal-fanien joukossa. Otamme osaa, niin se on mun niinku ainoa loppukaneetti. Mulla ei millään muulta ei ole väliä, kun Arsenal ei voita ja se riittää mulle. Ja siitä ei ole pelkoa myöskään. Ei. Vaikka oli aika niinku... Hyvä kaula. Joo, eikö siis oli mutta huonostihan se kaulalla. Mulla tässä tarina vaan siis yhteen TV-ohjelmaan kirjoitin Arsenal-vitsejä, koska Jesse kysyi, että uskaltaako Arsenalia lyödä? Tämä ohjelma saattaa tulla niin kuin vuoden päästä vasta. Uskaltaako? Arsut aina sulaa. Joo. Sitten mä koko tämän kauden, millaista jumalauta sulaa, koska tämän vitsinkaan pitäisi toimia. Joo. Ei tule toimia. Mut mun on sanottava siis, mullakin on Arsenal-faneja paljon tota kavereissa, ja mä annoin heille kyllä ihan sen, varsinkin kun alkukaudesta, niin kuin sen ilon, kun he oli silleen, niin kuin, että nyt rullaa, nyt niin kuin, nyt on hyvä meininki ja näin, niin musta oli mahtavaa, että kaikki oli silleen vähän niin kuin varovaisia, kaikki oli hyvä, näin. Ja sitten tavallaan, kun se ensimmäinen niin kuin palikka lähti liikkeelle sieltä ja homma lähtee päin vittoon, niin kaikki tuli sieltä puskista, että I told you so! Kaikki on pottia siellä samalla. Joo, ja Jesse on hyvin pitänyt. Meillä on tämmöinen FIFA-ryhmä, että jos pelataanko pleikkarilla FIFAa, niin Jesse kyllä hyvin pitää silleen, että joko kevät alkaa ja mä ei vielä ala ja joko alkaa ja no nyt se on varmaan alkanut, kun kolme matsia kuokkaa ja mestaruus haaveet siihen. Mutta parempi kuin viime kausi. Näin se voi ajatella. Näin se voi ainakin ajatella. Hyvä analyysi. Parannusta. Hyvä analyysi. Mutta oikeasti mä oon siis valioliigan suhteen myös niin kuin jäävi siinä mielessä kommentoin, että mähän katson valioliigaa silleen vaan kaikkea, koska mulla ei ole suosikkijoukku, että kun mä oon Barcelonan miehiä ollut tuolta sieltä ajalta vielä, kun se oli täynnä hollantilaisia ja kaikki oli kivaa ja niin poispäin. Ja meilläkin aika surullista sitten ollut sen jälkeen. Mä en viitti tehdä mitään semmoista, sieltä tulee valioliiga ja valsumiehet tulee hakkaa, mutta jos mä teen joku syvä analyysin tästä, niin mä sanon vaan, että Arsenal perseestä. Hei, nyt kun tälläkin podcastilla on paljon kuuntelijoita, niin onko jotain TV-ohjelmia tai keikkoja, mitä sä haluat promoa? Koska tää tulee pihalle? Tiistaina. No, ei mitään muuta. Tulkaa stand-up-keikalle Haminaan. Me ollaan siellä Lindströmi, Juka ja Vilja Heikin kanssa. Niin... Kesäkuussa. Kesäkuussa. Bastionissa. Kyllä.
Miten sä tiedät tämän paremmin kuin minä? Mä tiedän, mä oon katsellut sun story. Ja onko tää se keikka, minne Jukka ei viime vuonna päässyt? On. Tää on niinku murtuneen nilkan paluu on tää teema. Mä oon ymmärtänyt, että se ei vieläkään. Ei se on. Ei ole. Siis, mä en tiedä, viittiinkö tässä niinku spoilaa yleisölle, joka on tulossa, että Jukka varmaan kertoo joku upean draaman kaaren, mitä hänen niinku vuoden aikana tälle nilkalle on tapahtunut. Mutta joo. Siellä ollaan. Mulla nyt... Taida on ennen sitä ollakaan sitten mitään. Mä nyt tein just, oltiin tuossa Oulussa tekemään 4 keikkaa, niin sinne rakkaita terveisiä. Oulu oli kiva paikka käydä. Joo. Laitetaan Hamina tuonne noutseihin. Onko tämä meidän kevätkauden viimeinen jakso? Lähetäisiin merkin lomalle, onko se niin paljon? Niin, no, sä lähdet. Mutta mä ajattelin, mulla tuli mieleen, että voitaisiin tehdä pari jaksoa tässä välissä ainakin. Joo, tehdään. Mm. Onko tämä niin huono, että tarvii tehdä vielä pari jaksoa? Kyllä. Mun mielestä olisi ollut täydellinen. Jos olisi ropettanut, niin tämä olisi. Hei, mä pluggaan vielä mun uutiskirjettä. Saako? Hei, mun piti sanoa sulle pitsi. Se on ihan loistava idea se sun uutiskirjettä. Luitse sen. Siis mä en ole vielä lukenut sitä ekaa uutiskirjettä, mutta kun mä olin jossain tuolla satanan lentokentällä kauheassa kiireessä, mutta mä näin sen tekstin, sen idean, mikä sulla siinä oli. Joo. Ja sitten mä mietin, että toi on itse asiassa ihan fiksua, koska edeltä mainitsettu vanhus Jukka Lindström, niin hän siis on kans puhunut puolesta niin tällaisille tilaaja- ja uutiskirjeille pitkän aikaa, ja nyt ilmeisesti se on tulossa takaisin. Joo. Suomalaiset kuntosaliyrittäjät, niin hekin niin kuin puhuu tämän puolesta ja näin poispäin. Niin ilmeisesti se on tulossa takaisin, mutta sulla oli hyvä idis siinä. Ja siis mä luin sen ensimmäisen uutiskirjan ja mä en pidä käytännössä mistään, mitä Ville tekee, niin se oli hyvä. Joo, siitä tuli hyvä palautetta. Eli siis, jos et ole tilannut, niin ajatuksena se, että ehkä... Todennäköisesti ehkä niin kuin, ei ole tilannut. Todennäköisesti ei ole, mutta ehkä siitä niin kuin nolotilasta ja setä mielestä niin vähän... eri, että tarkoitus olisi puhua vähän niin kuin, mitä mä laitoin, matkan puolivälistä, eli työuran puolivälistä, vähän niin kuin työjuttui, ehkä viestintää, markkinointia, somea ja sitten vähän muutakin. Et katsotaan vähän semmoinen... Työelämä on puolessa välissä, elämä on niin kuin loppupuolella. Elämä on yli puolen väli, niin mä kirjoitinkin, mutta tsekatkaa, viittikö sä laittaa sen siihen show notesiin? Joo. Niin, tilatkaa. Se on tämmöinen, mä teen sen niin kuin kesä-heinäkuun, mä kokeilen ja katson, että miten saa. Sillä on jo 30 tilaajaa, että kyllä mä ehkä jatkan. Mä pistän sen tilaukseen. Mäkin laitan sen. Mua kiinnostaa nähdä ja arvostaa aina, kun ihmiset kokeilee uusia juttuja ja tykkään siitä, niin hommat kehittyy niin sanotusti. Mutta mä en ainakin, koska siis uutiskirjeethän tähän mennessä on niin kuin tunnettu nimenomaan tämmöisen puhtana informaatioväylänä, mikä sekään ei siis ole huono, vaikka mä oon niin kuin paheksunut sitä pitkään, mutta nyt ilmeisesti tosiaan ne tekee tällaista uutta nousua, mutta tää oli niinku Villeltä hyvä haku tää, että jos se onkin vaan niinku sinun tuottamaa sisältöäsi, jonka sinä sit niinku tarjoat suoraan sen uutiskirjan. Näin kulma siinä oli, että sä et myy mitään. Niin siis joo, että kun ajatellaan, että en myy mitään, en myy omia palveluja. Joo. Niin kuin muuta. Totta enkä kai. Mä niitä ostaskaan vaikka. Ei tarvi ostaakaan. Mutta mä mielelläni luen ne tekstit. Joo. Hyvä kirjoittaa. Hyvä. Kiitoksia. Moi, hei, kiitos Köpi tosi paljon. Kiitos Köpi, kun pääsit. Kiitos teille, oli ihan mahtavaa ja terveisiä kaikille ihmisille. Joo. Ei mitään. Pistetään. Ja hei, onko meillä nyt joku, milloin me tehdään seuraava jakso, kun Tomi lähtee töihin? Mä lähden viikon päästä sunnuntaina Epsaniaan. Haluatko tehdä etänä? Ei, okei. Okay. Mutta me tehdään Antin kanssa, Älä tee lomaa. Me tehdään tässä Tomin loman aikana. Tomin loman aikana ei ehkä viikoittain välttämättä. Katsotaan vähän, miten menee. Mutta mä saatan laittaa terkkui välillä tämä ääniviesti. Ääniviestit on tervetullut. Niin, voit ottaa ohi. Kiitoksia tästä kevätkaudesta, hei. Kiitos vuodesta. Kiitos Köpi. Kiitos teille. Hieno lopettaa tälle vieraaseen. Joo, ja me jäädään tänne kahdestaan ja jatketaan tästä näin. Niin, just näin. Sitä mieltä kahdesta. Noniin, hei, kiitos. Moi.